Tatu, tervetuloa. Nyt skoolataan päättyneelle työviikolle ja vähän enemmän nyt vapaan suuntaan. Ihanaa, kun pääsit tulemaan. Mä oon tehnyt sulle tällaisia kasvispiirakoita. Tää on tämmöinen suomalainen innovaatio, tämä ruiskuori. Sehän siis toimii ihan kaikkeen. Sitten sinne voi laittaa sisälle oikeastaan mitä vaan. No niin. Se on aina varma ja toimiva juttu. Tämähän näyttää tämmöisiltä piirakoita ympäri maailmaa erilaisissa muodoissa. Niin on, joo. Mä just näin joku Lähi-idän tyyppi teki tällaisia. Mä ajattelin, että mikä se ero siinä on mun piirakoihin, en tiedä. Mutta hei, ihanaa kun pääsit tulemaan ja mä haluaisin ihan ekaksi puhua vakavista asioista. Elikkä sä oot julkisuudessakin kertonut sun sairastumisesta. Haluatko sä sanoa siitä jotain? No joo, oon kertonut julkisuudesta, ei se ole mikään salaisuus. Eli mä viime syksynä sairastuin aivoinfarktiin. Ja se oli tietysti semmoinen pysäyttävä kokemus ja on edelleen jollain tasolla, mutta olen toipunut siitä kyllä erittäin hyvin. Että työterveyslääkäri sanoi, että olet poikkeuksellisen hyvin toipunut. Sillä lailla on tyytyväinen. Olisi varmasti voinut käydä paljon pahemminkin, mutta yksi talvi meni ihmetellessä, että miksi on tämmöinen olo ja miksi en mä jaksa mitään ja miksi päätä särkee. Ja sitten vaikkei mulla tullut mitään niin kuin motorisia ongelmia tai tämmöiset näkökenttä vaan hävisi hetkeksi, niin sitten se semmoiset jälkioireet, mitkä ne oli pitkät ja sitten se huonovointisuus ja sitten siihen päälle huonot unet ja sitten siihen päälle niin kuin lääkkeet siihen uniin, niin ne sai sitten lopulta niin kuin mielialankin heilahtelemaan tosi paljon ja oli kyllä vaikeita aikoja talvella, mutta sitten tuossa kevättä kohti niin jotenkin alkoi päivät pitenemään ja oma olo paranemaan. Ja sitten viimeiset kouluviikot toukokuussa olin sitten jo ihan 100% työajalla. Elin niin kuin voisi sanoa normaali arkea. Mutta kyllä talvi oli pimeä ja pitkä. Niin. Miten se diagnoosi löytyi? Se löytyi niin, että mä olin koton lämmittämässä pinaattikeittoa mikroaaltuunissa kummitytölle. Ja sitten kun mä otin sen sieltä mikroaaltuunista ja käännyin siihen antaa hänelle, mä yhtäkkiä hetkinen, että mä en näe tuota toista puolta ollenkaan. Mun puoliso oli tässä oikealla puolella, mä en nähnyt häntä, niin kuin mä tajusin, että tuossa hänen pitäisi olla. Sitten mä otin puhelimeni sohvalle ja katsoin, että mitä siellä sanotaan tämmöistä. Siellä sanottiin, että soita heti ambulanssia. Mähän soitin ja sitten ne haki ja pillit päällä mentiin tonne Meilahteen ja siellä tutkittiin ja siinä kuvattiin erilaisia kuvia ja sitten mulla meni jo ambulanssissa se näkökenttähäiriö ohi. Ja sitten ne siellä epäili, että oliko tämä joku migreenijuttu kuitenkin ja sitten, että oliko tämä sellainen TIA, eli tämmöinen ohimenevä verenkiertohäiriö, mutta sitten mä olin siellä muutaman päivän sairaalasta lopulta jossain kohtaa löytyi magneettikuvassa sitten semmoinen infarktin jälki ja se oli tietysti sillä lailla, mä en osaa, siis aivoinfarkti-sanana oli tuttu, mutta sitten se, että kun lääkäri sanoi, että sun aivoista osa kuollut, niin sehän on tietenkin semmoinen, mikä niinku, muistan sen tunteen, miltä se tuntui, niinku, että se oli aikamoinen. Niin, nuori, hoikka, hyväkuntoinen mies yhtäkkiä aivoinfarkti. No siihen sitten mä itselleni järkeydyn näin, sitten tuli myöskin siellä sairaalassa puheeksi, että mulla oli lapsena, muistan, että mulla tutkittiin sydäntä ja siinä oli joku sivuääni. Mä muistan, että mä olin 6. luokalla viimeisen kerran Porin, onko se nyt sitten aluesairaala vai miksi sitä kutsutaan, niin siellä jossain tutkimuksissa sen jälkeen todettiin, että sitä ei tarvitse enää tutkia. Ja nyt sitten tuolla sairaalassa niin myös tutkittiin sydämestä semmoinen, löydettiin tämmöinen ovuaale formula vai mikä sen nimi nyt olikaan semmoinen, että siellä on niinku, eteisten väliseissä oli pieni aukko. Ja siinä tehtiin semmoinen kuplatesti, missä mä itsekin sitten näin, että joo, että ne falskas toiselta puolelta toiselle puolelle. Ja mä oon nyt itselleni ajatellut niin, että kun sitten joulukuussa suljettiin se reikä sieltä sydämestä, niin mä oon ajatellut niin, että toi oli se syy, miksi mulla tuli tämä infarkti. Ja nyt se on korjattu, niin mulla ei ole hätää sen suhteen. Tämä on semmoinen niin itselle lohdullinen ajatus. Vaikkei sitä tietenkään lääkärit pysty 100% varmaksi sanomaan, että johtuuko se siitä. Mikä se varsinainen syy on tai näin. Mutta ei mulla mitään muita riskitekijöitä ollut kuin Joo. No sä olit sitten sairaslomalla ja sitten sä olit osittain töissä myöskin. Joo. Just näin. Olisinko mä 5 kuukautta ollut kokonaan pois töistä ja sitten vielä pari kuukautta siihen päälle. Osittain osa työajalla. Joo. Opettaja on yleensä aina se, joka aina vaan jaksaa ja vaikka olisi vähän pää kipeä, niin töihin vaan ja hommat hoitaa ja niin edelleen. Että sä oot ollut muutenkin kiinnostunut
opettajien jaksamisesta. Mm. Ja olet ollut mukana perustamassa, vai oletko sä ainoa perustaja, vai onko teitä monta perustajaa tässä GoOpeGossa? No en ole ainoa perustaja, mutta on ollut kyllä tosi alusta asti mukana ja alusta asti niin kuin tavallaan se keskeinen puuhahenkilö siinä, ketä on niin kuin tehnyt eniten. Ja se lähti semmoisesta jutusta, että mä olin 2014 syksyllä, asuin Turussa silloin ja jostain mainoksen näin semmoista, että Saku Tuominen ja kumppanit järjesti semmoisia kampusseminaareja täällä Helsingissä. Ja mä katsoin sen tämmöinen monialaisuus, mikä siinä oli siinä, niin kuin jo siitä mainoksesta joten kävi ilmi, niin mua kiinnosti se. Ja mä kysyin meidän silloiselta rehtorilta, että sopiiko lähteä tonne, että saisi tämmöisen koulutuspäivän. Ja hän sanoi, että lähde vaan. Ja mä olin ihan niin kuin myyty, että miten tämmöistä näin hieno juttua voi olla. Että siellä oli, mä muistan, siellä oli ainakin puolustusvoimista joku kertomassa Euroopan turvallisuustilanteesta, joku upseeri. Ja sitten oli Linda Liukas oli kertomassa tämmöisestä koodihommista. Joo, ja siitä, että miten hän ajattelee, että Piilaakson niin kuin nuoret miehet ei voi koko maailmaa vallottaa ja pitää omanaan, että tyttöjenkin täytyy koodata. Ja Juhana Vartiainen oli puhumassa niin kuin tämmöistä rakenteellisesta työttömyydestä, tämmöistä asioista. Että se oli musta niin kuin sopivalle etäisyydellä koulusta, ja mä niin kuin itse lapsesta asti niin kuin lukenut sanomalehteen ja paljon ollut kiinnostunut maailman menosta sillä tavalla niin kuin monipuolisesti, niin se osui mulle ihan täyteen kymppi. Mä ajattelin, että just näin, että meidän opettajien täytyy nähdä maailma niin kuin laajasti ja ymmärtää eri kautta eri asioita ja sillä tavalla niin kuin tehdä itsestämme parempia ihmisiä, parempia opettajia. No sitten mä menin Turkuun ja meillä oli semmoinen tilanne siellä koulussa, että meillä oli niin kuin tämmöisissä niin kuin opettajakokouksissa, niin joku saattoi aina briefata vähän niin kuin, että millaisessa koulutuksessa oli ollut muille ja tällä tavalla levittää sitä sanomaa. Ja mä sitten tein tästä semmoiset, että mä tein niin kuin suunnilleen minuutin briefin niistä jokaisesta, olisiko se ollut 8 puheenvuoroa ja vedin sen sitten työyhteisölle ja kaikki oli, että vau, että mäkin haluan tommosen ja miksei tämmöistä usein, että tämä on paras niin kuin YS-aika, mitä meillä on koskaan ollut. Ja sitten yksi kaveri sanoi, että Taru Pätäri, silloin, tai ei oltu silloin enää samassa koulussa, oltiin aikaisemmin oltu ja hän oli rehtorin jossain silloin toisessa koulussa, niin hän sanoi, että miksei me Turussa järjestettäisi tämmöistä. No sitten me järjestettiin ja silloin eka vuonna mä muistan, että meillä oli sellainen tila, mihin mahtui 200 ihmistä ja sitten tuli paikalle ehkä noin 50 ja jo edes mennyt Ilkka Kanerva oli yksi puhuja ja mä muistan sen, kun hän käveli sinne saliin, se oli jo tapahtuma alkanut ja hän tuli sinne ja hänellä oli kyllä mieletön karisma sillä tavalla, että mä muistan, että kun hän käveli sinne ja istui siihen eturiviin, niin kaikki ihmiset kiinnitti huomioon häneen ja hän oli tosi miellyttävä ja hyvä käytöksenä. Sitten kun hänen puheenvuoronsa alkoi, niin sitten hän sanoi, kun me oltiin markkinoita tapahtunut, että meillä on 200 opettajaa paikalla ja 50 ehkä oli, niin hän sanoi, että hänellä on kerrottu, että tämmöinen tapahtuma, mihin tulee 200 opettajaa, mutta täytyy sanoa, että 200 opettajaa on paljon enemmän kuin 200 kansanedustajaa. Musta hän oli äärimmäisen tyylikäs siitä, miten hän niin kuin kuittasi pikkusen meille ja sitten omalle ammattikunnalle. Ja se on jäänyt siitä ensimmäisestä tapahtumasta mieleen. Sitten sen jälkeen niin mietittiin, että järjestetäänkö toinen ja ajateltiin vuoden päästä uudestaan. Ja sitten me perustettiin yhdistystä ympärille ja sitten se on pikkuhiljaa levinnyt. Ja jossain kohtaa sitten ajateltiin, tai tuli puhetta Tampereelle Helsingissä, tämä oli siis Turussa tämä ensimmäinen tapahtuma, mutta sitten Tampereelle Helsingissä, kun oli tuttuja niin opettajia, niin sitten heidän kanssa puhetta siitä, ja sitten 2018-2019 meillä oli ensimmäisen kerran myös Tampereelle Helsingissä tämmöiset GoOpeGo-tapahtumat. Ja nyt niitä on pidetty sitten näissä 3 kaupungissa aina tuossa kevät-talvella. Ihan mahtavaa. Eli jos joku kuulijoista ei tiedä, mistä tästä löytyy tietoa, niin GoOpeGo googlaamalla löytyy. Kyllä, goopego.fi ja meidän Instagram- ja Facebook-kanavilta. Sinne vaan sit mukaan. Kyllä. Joo, ihan mahtavaa. Joo. Se on just sellaista, mitä tarvitaan. Se on hieno homma, koska se on opettajien yhteisöllisyyttä ja sitä avaa vähän sieltä niitä koulun ovia ulospäin, että mikä itse asiassa se opettaja on. Että ei ole pelkästään siellä luokassa oppilaiden kanssa, vaan on viemässä aika paljon pidemmälle sitä omaa osaamista ja kehittämässä. Just näin. Ja mä ajattelen, niin kuin mä tuossa vähän sanoinkin, että mitä laajemmin opettaja näkee maailmaa, niin sitä parempi opettaja hän on. Totta kai on muitakin asioita, mitkä merkitsee paljon, mutta kyllä se semmoinen niin kuin monialaisuus ja kyky ymmärtää, että toi asia liittyy tuohon ja toi tuohon, niin ne tekee hyvän opettajan osaltaan. Kyllä. Meillä on vähän semmoista, varsinkin aineopetuksen puolella, semmoista niin kuin juuttumista siihen omaan
opetettavan aineeseen ja sen niin kuin niihin oppikirjoihin kiinnittymistä ja siihen opetettavaan sisältöön kiinnittymistä. Että tämä nyt on ainakin semmoista, mikä avaa sitten sieltä ajatuksia ulospäin. Kyllä, kyllä. Ja mä ajattelen, että ne opettajat, jotka tulee näissä meidän GoOP-tapahtumissa käymään, niin he on semmoista niin kuin sellaisia opettajia, jotka on kiinnostuneita maailmasta ja kiinnostuneet kehittämään itseään ja tällä tavalla. Ja tietysti toivoisin, että kaikki opettajat tulisi meidän tapahtumiin. Niin, juuri näin. Ja taas ensi maaliskuussa tarjolla. No niin, sinne sitten. Kyllä. Joo. Näillä paikkakunnilla, Tampere, Helsinki, Turku. Just näin. Joo. Kasvukeskukset on otettu niin, haltuun. Just näin. Hyvä homma. Joo. No miten sä muuten sanot aineenopettajuuden ja luokanopettajuuden siitä rajavedosta? Meillähän on aika niin kuin semmoinen tiukka se, että alakoulun puolelle ei paljon tuu muita kuin kielenopettajia lähinnä. Joissain kouluissa ehkä saattaa olla jotain muita, mutta sitten yhtäkkiä se katkeaakin sit se luokanopettajuus, että yläkoulussa, jossa ehkä just tosi paljon tarvittaisiin sitä omaa luokanopettajaa, niin siellä onkin sitten paljon vähemmän sellaista. Kyllä. Yksi viisas jo ikääntynyt ihminen sanoi mulle, että hyvin monelle lapselle, nuorelle, niin luokanopettaja on valitettavasti viimeinen semmoinen ihminen yhteiskunnassa, keneen syntyy semmoinen niin kuin luottamussuhde. Ja se ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö enemmistöllä synny myöskin niin kuin yläkoulussa johonkin aineenopettajan tai luokanvalvojan luottamussuhde ja näin, mutta kyllä se muuttuu, se järjestelmä niin paljon siinä 6-7, että se jotenkin, miten me saataisiin niin kuin sen luokanopettajuuden ja aineenopettajuuden ne parhaat puolet yhdistettyä, niin se oli musta meille niin kuin ihan älyttömän iso niin kuin haaste siis sekä koulun sisällä että myöskin yhteiskunnallisesti. Jos ajatellaan, että kuulee puheita tuolta yläkouluista, että millä tavalla siellä on jengiytymistä semmoista, niin mulla on vähän semmoinen olo, että vielä kun koulut suurenee, niin kaikkihan me halutaan kuulua johonkin porukkaan. Mutta jos se yksikkökoulu esimerkiksi on niin suuri, että siellä niin kuin mennään vähän niin kuin Henry Fordin tehtaalla niin kuin liukuhinnalta toiselle ja opettajat ei tunne oppilaita eikä oppilaat tunne toisia eikä opettajat eikä välttämättä tunne toisiaan, niin siinä ehkä se semmoinen kuulumisen tunne jää paitsioon. Ja silloin me tarvittaisiin semmoinen tiivis ryhmä, että tämä on mun porukka ja näin, että sen tavallaan ehdoilla mennään hirveän paljon, että on laajat valinnaismahdollisuudet eri oppiaineisiin ja kursseihin ja tämmöiseen, mutta kuuluuko ne sitten mihinkä ne lapset ja nuoret, ketkä siellä koulussa vaeltaa tunnilta toisella ja oppii jotain? Niinpä. Ja sitten meillä on sitä koulussa vaihtuvaa henkilökuntaa, että tuleekin sijaisia ja vaihtuu. Ja sitten meillä on vielä sitä niin kuin opettajien lisäksi sitä muuta porukkaa siellä. Eli siellä on tietysti kaiken maailman psykologia ja kuraattoria ja niin edelleen, joilla saattaa olla sitten niin kuin valtavan suuri määrä oppilaita omalla kontollaan. Ja sitten sinne tulee vielä monenlaista muuta välituntileikittäjää ja liikuttajaa ja muuta vastaavaa, että siinä, mikä se jää sitten se opettajan rooliksi siinä. Toi on tosi hyvä kysymys ja musta niinku opettajien kannalta älyttömän tärkeä. Et perinteisesti on ajateltu, että oppilashuoltoon on kuulunut niinku lääkäri kautta kouluterveydenhoitaja ja sitten psykologi ja kuraattori. Se on jo tämmöinen niinku pitkän linjan oppilashuoltohenkilöstö. Mutta nyt viime vuosina niinku kouluihin on alkanut tulemaan entistä enemmän kaiken näköisiä uusia ammattinimikkeitä, joista jokainen niin kuin itsessään on varmasti arvokas ja mä oon kuullut paljon hyvää niistä, että meillä on koulu PT:itä ja meillä on koulun valmentajia, meillä on monikulttuurisuusvalmentajia ja mä en muista kaikkia. Niin kuin sanoin, niin he on varmasti omassa roolissaan tärkeitä, mutta jos me opettajat niin kuin luovutaan siitä, että me tunnetaan ne lapset ja nuoret ja me ollaan vaan opettamassa, vaan asiantuntijoita, niin silloin me menetetään se musta siitä meidän niin kuin ytimestä ihan älyttömän paljon. Ja mä ajattelen, että silloin meitä uhkaa myös semmoinen tilanne, että jossain kohtaa joku tekoälypotti pystyy ehkä jopa ottamaan sen palasen sieltä sisällöstä, että tämä opettaakin tuon paremmin, tämä ohjelma on niin kuin paljon tehokkaampi yksilöllistämään tämä sisältöä ja löytämään jokaisella oma oppimispolun kuin kukaan opettaja. Ja silloin me tarvittaisiin se ihminen takaisin, kun ei meillä ole sitä sisältöä enää. Kyllä. Eli mikä on niin kuin se opettajuuden ydin, niin ensimmäisenä voisi tulla mieleen, että se on se opettaminen, eikö niin?
että se sisältää sen kohtaamisen, se sisältää sen substanssiosaamisen, mutta se sisältää myös sen lapsen tai nuoren kohtaamisen ja tuntemisen ja tuntemaan oppimisen. Mutta onko siihen sitten aikaa, että sehän riippuu nyt sitten käytännössä niistä järjestelyistä, että miten se tapahtuu. Mun oma lapsi oli tuolla Ruotsissa yläkoulussa ja siellähän on tämmöisiä niin kuin oppiaineryhmiä. Eli siellä oli sama opettaja, joka opetti kaikki luonnontiedeaineet ja matikan. Joo. Ja se tarkoitti käytännössä sitä, että hänellä oli aika paljon niitä oppitunteja per viikko. Ja sitten oli taas toinen opettaja, joka opetti kaikki tämmöiset niin kuin yhteiskunnalliset aineet. Eli siellä oli historiaa, hän opetti myös sitä ruotsin kieltä, ruotsin kieltä ja kirjallisuutta, ja sitten hän opetti myös yhteiskuntaoppia. Eli hänelläkin oli sitten taas, ja vielä maantiede oli siinä samassa. Siinä oli myös sit aika iso paketti, että hän joka päivä näki näitä oppilaita. Että siinä on nyt sitten menty vähän luopumaan siitä aineenopettajuuden semmoisesta hyvin tarkkarajaisesta, mikä aine on se yksi ainut aine, jota opetan täällä. Ja siinä on saatu sitten tilalle enemmän sitä, että niiden samojen oppilaiden kanssa on enemmän tunteja, jolloin sitten oppii myöskin heitä paremmin tuntemaan. Niin. Toi on mielenkiintoinen toi niinku substanssiosaaminen niinku oppiaineen sisällä, että missä menee semmoinen niinku raja, että tässä kohtaa tarvitaan tämmöinen osaaminen ja tämmöinen osaaminen. Että mä pystyn tietysti sanomaan alakoulun puolelta, että kyllä mä ajattelen, että ei siellä, en mä niin kuin näe, että se luokanopettajien oppiaineen substanssiosaaminen olisi juuri missään ja koskaan niin kuin minkäännäköinen pullonkaula tai rajoittava tekijä. Että kyllä ne tulee aivan jostain muualta ne tekijät, mitkä häiritsee opettamista tai hidastaa sitä. Ja se, mikä tuosta kun sanoit, että opettajan tehtävä opettaminen, niin perusopetuslaissahan sanotaan ensin sana kasvatus ja vasta sen jälkeen opetus. Ja mä itse näen niin, että ei ole niin kuin yhtä ilman toista. Et kasvatushan on aina jonkin asian opettamista. Niinpä. Ja opettaminen on aina jonkinlaista kasvatusta. Kyllä. Ne on niin jotenkin niin kuin yhdessä kulkeva asia ja musta niitä ei saisi koskaan myöskään erottaa toisistaan. Niin. Esimerkiksi tämmöinen, että välitunnilla tapahtuu jotain, minkä oppilaiset näkee, niin kuin he on tohkeissaan, kun he tulee luokkaan, niin musta semmoista ei saisi koskaan ohittaa semmoista tilantaa, siihen pitää aina tarttua. Ja sitten, että käytetäänkö siihen nyt sit 5 minuuttia vai 15 minuuttia vai koko oppitunti, että mihin se keskustelu, sen asian selvittely johtaa, niin sitä en tiedä. Ja toisaalta mä ymmärrän aineenopettajia siinä, että heillä on niin kuin määrätyt oppisisällöt ja heillä ei ole samaa tavallaan sitä etua kuin meidän luokanopettajat. Mehän pystytään niin kuin jostain säätämään pikkusen, että jos me nyt ei tänään saatu matikkaa opiskeltua, niin okei, me voidaan huomenna ehkä ympätunti vaihtaa matikkaa ja näin, niin semmoista joustavuutta. Mutta silti se semmoinen, niin kuin, että jos et sä sitä ihmistä kohtaa silloin, kun silloin joku semmoinen tilanne päällä, että se on tunteen palossa, niin sitten tavallaan sitä yhteyttäkään et oikein tästä on koskaan tuu saamaan. Niin. Ja ajatus siitä, että aineenopettajana mä olisin suunnitellut, että näin mä budjetoin nyt nämä ja nämä asiat näille kaikille olemassa oleville oppitunneille ja nyt mut varastettiin yksi, koska mä jouduinkin selvittelemään tätä juttua siinä, niin se on tosi ymmärrettävä ajatus, mutta toisaalta sitä voi ajatella myös niin päin, että jos mä olisin jääräpäisesti siitä huolimatta, että mä näen, että oppilaat ei ole ollenkaan nyt kuuntelumoodissa eikä he ole lähdössä yhtään mukaan tähän mun opetukseen, niin mä jääräpäisesti kuitenkin haluaisin vetää läpi sen mun suunnitelman, mikä mä olin suunnitellut. Eihän siinäkään ole mitään järkeä. Eli tavallaan se on jo menetetty se tilanne, jos ei siihen sit lähdetä mukaan. Et siinä on ehkä enemmän tämmöinen niinku kädenojennuksen paikka, että siinä voisi olla mahdollisuus rakentaa sitä suhdetta niiden oppilaiden kanssa. Mutta nyt mun on pakko kysyä sit opettajan koulutuksesta, että mitä sä ajattelet aineenopettajakoulutuksesta, että heidäthän nimenomaan koulutetaan sen substanssin osaajiksi, että siitä tutkinnosta siis todella iso osa on sitä itse substanssia ja sitten se opettajan koulutusosuus on aika pieni. Sitä pitäisi varmaan kysyä aineenopettajilta itseltä, että mä en osaa sanoa, niin kuin äsken viittasin, että mä en osaa sanoa, mitä se niin kuin yläkoulussa tai lukiossa, että kokeeko he joskus oman substanssinsa loppuvan. Vai onko se niin, että he pystyisivät jatkamaan tätä tyyliin, kun he voisivat opettaa vaikka yliopistossa samaa asiaa, että en mä osaa sitä sanoa, mutta kyllä mä sen tiedän, että ei ihmiseltä toiselle mikään niin kuin, viestiminen, niin ei se tapahdu mitään semmoista niin kuin päästä päähän johdettua lankaa pitkin, että kyllä se vaatii sen ihmisen tuntemuksen ja
semmoisen fiiliksen, että me luotetaan toisiimme ja mä haluan niin kuin olla ton ihmisen puolella ja molemminpuolisen tämmöisen tunteen. En mä jaksa uskoa, että mikään opetus tai kasvatus voi olla tehokasta ilman sitä. Juuri näin se on. Ja se on sitä niin kuin ihmisen tilan havainnointia myös, että siinä on kysymys myös ihan fysiologiasta. Että se on lopulta aika yksinkertainen asia kuitenkin, että turha yrittää opettaa sellaista, joka ei ole vastaanottavainen sillä hetkellä. Kyllä. No uskonto on sellainen oppiaine, josta sä oot myöskin puhunut. Sillä on aika erityinen rooli suomalaisessa koulussa. Mitä sä siitä ajattelet? No mä lähdin ammattiyhdistystoimintaan mukaan joku 2,5-3 vuotta sitten. Sitä ennen olin ollut OAI-jäsen aina, mutta en ollut mitenkään erityisen aktiivinen. Siis olin ollut todella passiivinen koko asian suhteen. Opettajalehti meni kotona suoraan paperinkeräykseen, en käynyt missään, mutta olin ammattiyhdistyksen jäsen ehkä vähän tämmöistä niin kuin velvollisuuden tunnosta, että nyt kuuluu liittoon. Ja sitten tuossa puhuin tuosta sairastumisesta aikaisemmin, niin mullahan tässä oli muutama vuoden sisällä ollut myös lonkkaleikkaus ja olkapääleikkaus ja mulle rakkaat urheiluharrastukset on jäänyt entistä vähemmälle ja sitä kautta niin ehkä tämmöisen niin kuin opettajien edunvalvontaan ja muuhun yhteiskunnalliseen keskusteluun tullut entistä enemmän aikaa. Ja tämä on nyt pitkä tarina tähän, mutta sitten kun mä oon tätä koulujärjestelmää katsonut niin kuin laajemmin kuin ehkä luokanopettajan näkökulmasta, nyt ammattiyhdistysympyröissä, niin sitten mä oon ruvennut miettimään tätä uskonnon opetusta, ja olen tietysti aikaisemminkin nähnyt sen, että meillä on uskonto-opetuksen ryhmiä, missä on ehkä 1 oppilas, tai 2 tai 3. Ja toisaalta mä oon miettinyt sitä, että oma luokka usein, niin kuin, että no niin, te menette ET:hen ja te olette tuossa Evolutissa ja tämmöinen, niin mikään ei musta niin kuin jaa sen pahemmin oppilaita ja niin kuin tavallaan niin kuin lokeroi heitä, kuin se, kun me jakaudutaan näihin ryhmiin. Ja tämä on nyt ehkä se kaikkein suurin peruste, mutta sitten toinen, minkä asian mä sanoin, tämä niin tämmöinen hallinnollinen ja taloudellinen taakka, mikä siitä tulee, että meillä on tosi pieniä ryhmiä paljon, kun jokainen opiskelee omaa uskontoa, niin mä oon tässä 2,5-3 vuoden aikana niin kuin itse vakuuttunut siitä, että musta meillä pitäisi olla 1 yhteinen oppiaine kaikille uskonnossa. Se, että mikä sen nimi on, no se nyt on musta niin kuin epäkiinnostava asia, että sille varmasti keksitään semmoinen nimi, mitä voidaan pitää. Että sehän pitää olla tietysti niin kuin tiedepohjainen, niin kuin meidän nykyisin uskonnonopetus muutenkin on ja näin. Mutta, ja mikä se sisältö on, niin se pitää jotenkin musta niin kuin mun järki sanoo, että sen pitää painottua jotenkin niin, että mitkä meillä on niin kuin suurimmat katsomukset, niin kuin kristinusko ja sitten onko sitten uskonnottomuus tai mitä sanaa käytetään, niin elämänkatsomustieto, niin ne pitää olla suurimmassa roolissa sitten, mutta kaikista tämmöistä maailman pääuskonnoista siinä pitää olla, niin joku tämmöinen yhteinen oppiaine pitäisi ehdottomasti olla koulussa ja ennen kaikkea tietysti sen takia, että lapset ei lokeroituisi ja he saisi mahdollisimman laaja-alaisen uskonnollisen sivistyksen, mutta sitten myös, tämä lasten etu on tietenkin kaikissa ajattelussa täytyy olla 1, mutta sitten myös tämä niin kuin hallinnollinen puoli, että miten lukujärjestys teknisesti saadaan tehtyä ja miksi me käytetään meidän niin kuin henkilöresursseja semmoisiin 1-2 oppilaan ryhmiin. Niin nämä on myös semmoisia asioita, jotka musta niin kuin puoltaa tätä. Joo. Eli se, että meillä voisi olla varaa ottaa 1 tai 2 oppilaan ryhmiä johonkin muuhun vielä tärkeämpään tarkoitukseen kuin tähän, niin sekin voisi olla niin kuin se kolikon toinen puoli. Kyllä. Meidän tiedekunnassahan professori Arto Kallioniemi on aika paljon kanssa puhunut tästä, että mitä etuja sillä olisi, että yhdistettäisiin nämä kaikki uskonnon ja eteen ryhmät niin kuin yhteen. Ja just tästä samasta aiheesta, mutta myös sit lisäksi siitä haasteesta, että kun meillä on niitä pieniä uskontoryhmiä, niin sinne ei löydy sit niitä päteviä opettajia. Ei välttämättä ole olemassa sellaista ihmistä, joka olisi juuri tähän pieneen harvinaiseen uskontoryhmään niin kuin sitten erikoistunut ja sitten olisi kuitenkin pätevä opettaja. Ja kun se pitäisi olla kuitenkin sitä tunnustuksetonta opetusta, niin se on itse asiassa sit myöskin eriarvoistavaa, että toisilla on pätevät opettajat ja toisilla ei sen mukaan, että mistä uskontoryhmästä on kysymys. Eli siellä on monta sellaista syytä, minkä takia ehkä se voisi olla ajatus, että se olisi menossa siihen suuntaan se uskonnonopetus tulevaisuudessa Suomessa. Ja niissähän on valtavasti päällekkäisiä sisältöjä. Että kaikissa ET:ssä ja kaikissa eri uskonnoissahan käydään kuitenkin esimerkiksi kaikki maailman uskonnot läpi. Siellä on sitä samaa etiikkaa ja niin edelleen. Ja sitä vertaillaan myös, miten ne nousee eri uskonnoista ja niin edelleen. Että tosi paljonhan siellä on myös sitä yhteistä sisältöä. Ja vaikka mä oon niin pro-ammattiyhdistysihminen ja opettajan puolella, niin kyllä mä ajattelen, että
ei mitkään opettajien pätevöitymisvaatimukset tai mitä sitten tapahtuu jonkun uskonnon yksittäisellä opettajalle, että mitä hän pystyy opettamaan tai näin, niin ei ne saa olla tämmöisen uudistuksen tielle, että kyllä meidän täytyy erottaa niin kuin suuret ja pienet asiat toisistaan. Joo, juuri näin. Ja se on totta kai aihe, mikä puhututtaa tosi paljon nyt sit muutenkin, nämä uskonnot, että miten ne sitten näkyy siellä koulussa ja mitä se koulun arki siinä suhteessa on. Meillä on ollut tässä vieraita sellaisista kouluista, joissa on tosi paljon eri kulttuureja ja eri uskontoja. Ja siellä käydään koko ajan tätä oppimista siitä, että mikä kuuluu kulttuuriin, mikä kuuluu uskontoon, mikä kuuluu hyviin tapoihin ja niin edelleen. Että se on sitä yhteistä harjoittelua, joka kuuluu sit siihen semmoiseen monikulttuuriseen kouluun, että sieltä löytyy kaikille se oma paikka ja omat tavat toimia. Kyllä. Teknologiasta pitäisi varmaan myös vähän puhua. Siitäkin sä oot kertonut ajatuksiasi. Ja se on myös semmoinen aihe, mikä on ollut tosi paljon nyt tapetilla. Että meillä on se toinen äärilaita on ne teknologiaintoilijat, jotka ajattelee, että koulussa pitää olla ekana kaikki uusimmat jutut ja heti kaikki käyttöön. Ja että se on myös oppilaiden niin kuin, tavallaan erilaisista taustoista. Kaikkien kotona ei ole tietokonetta eikä kaikilla välttämättä edes ole älypuhelinta. Että koulun pitää tarjota kaikki nämä kokemukset heille. Ja sitten taas se toinen laita on sitä, että kännykät pois ja sulkakynät esille ja niin edelleen. Et ehkä jossain siellä puolivälissä voisi olla kuitenkin sitten se järkevä tapa käyttää teknologiaa koulussa. Kyllä. Mä muistan, mä kirjoitin jo joskus silloin korona-aikaan niin alkuvaiheessa kirjoitin Helsingin Sanomien mielipidekirjoituksen, missä mä sanoin, että tämmöinen niin osa-aikaisen etäopetuksen kokeilu pitäisi heti aloittaa Suomessa. Silloin mä muistan sen, mä sanoin etäopetuksen, mä tarkoitin etäopiskelun, koska musta siinä on iso ero. Musta etäopetus voi olla ehkä järkevää jossain maantieteellisessä tilanteessa, mutta ei musta semmoinen niin lähtökohtaisesti meillä on mahdollisuus toteuttaa opetusta niin kuin livenä, niin ilman muuta se kannattaa toteuttaa. Mutta siitä mä en ole ihan varma, että kannattaako kaikkien lasten tulla kaikilla oppitunneilla kouluun. Koska meillä on nyt jo semmoista teknologiaa, mikä on erittäin hyvin lapsen yksilölliset tarpeet huomioon ottavaa. Ja niin kuin tuossa jo aikaisemmin vähän viittasin, niin jossain määrätyssä sisältökokonaisuudessa erittäin niin kuin, pätevää ja osaava opettaja lapselle. Niin mä ajattelen, että tämä yhteiskunta on muuttunut siihen suuntaan, että tehdään paljon etätöitä. Joo, no se, täytyykö koulun huomioida se, vai ollaanko me vaan sivistystä niin kuin lisäävä laitos ja mitä se sivistys tarkoittaa, mutta tämmöisiä. Mutta mä ajattelen, että ehdottomasti meidän pitäisi nyt alkaa testaamaan sitä, että mitä siitä tulisi jos yläkoulussa ja miksei jo alakoulussakin, niin voisi olla semmoinen, että jotkut lapset joiltakin luokilta voisikin jäädä kotiin vaikka opiskelemaan kertotauluja ensimmäiseksi aamun tunniksi. Ja niillä olisi joku ohjelma ja siinä olisi tietysti seuranta ja sitä katsottaisiin, mitä sitten seuraa. Mutta se tarkoittaisi esimerkiksi sitä, että vaikka mun matematiikan tunnilla aamulla, niin vaikka 26 oppilaasta, niin 8 olisikin kotona, vaan 16 tulisi kouluun ekalla tunnilla. Ja sitten me opiskeltaisiin heidän kanssa samaa asiaa siellä. Ja sitten ne loput tulisi seuraavalla tunnilla kouluun. Ja mihin tämä polku johtaa lopulta, en mä sitä osaa tietenkään sanoa, koska kaikki teknologia kehittyy kovaa vauhtia. Ja sitten saattaa olla, että siinä tulisi jotain semmoista ilmiä, missä huomattaisiin, että tämä haittaakin näitä lapsia, tai ne ei sittenkään pysty opiskelemaan kotona tai jotain näin. Mutta musta tätä pitäisi ehdottomasti alkaa kokeilemaan. Joo. Nyt on julkistettu näitä demovideoita siitä, miten tekoäly opettaa, ne on tietysti englanninkielisiä, mutta että miten tekoäly opettaa tämmöisellä niin kuin sparraavalla tavalla. Eli kun siellä näkyy, kuinka lapsi kysyy siltä tekoälyltä, että hei, mä en muista tätä juttua, niin se tekoäly ei sano sitä vastausta, vaan se sanoo, että voisitko päätellä, jos mietit, miten se kolmio tuossa menee tai miten ne kulmat tuossa kääntyilee. Eli ollaan jo aika pitkällä siinä, että pystytään niin kuin yksilöllisesti sparraamaan, tuottamaan juuri sille lapselle sopivan tasosta opetusta. Ja meillä on tietenkin paljon niitä lapsia, jotka tarvitsevat erityistä tukea. Heillä on joku asia tosi vaikea, tosi epäselvä. Ihanaa, jos opettajalla olisi tunti tai 2 aikaa tämän lapsen kanssa käydä vielä se uudestaan läpi, mutta käytännössä onko sitä. Ja sitten taas meillä on sellaisia lapsia, jotka vois hyvinkin mennä tosi paljon pidemmälle, tosi paljon syvemmälle ja vois sitä kautta innostua siitä aiheesta. Kyllä. Eli koulu voi olla myös vähän tylsää, jos se on vähän liian helppoa. Kyllä. Eikä ehkä myöskään sitten opi
haastamaan sitä omaa. Että jos ei koskaan tule semmoisia asioita vastaan, mitä ei ollenkaan osaa ja mitä pitäisi tosi paljon harjoitella, että oppisi, niin silloin voi myös saada oppimisesta aika omituisen kuvan. Kyllä. Että aika moneen suuntaan voisi tällainen niin kuin teknologiaväritteinen opetus sitten viedä monenlaisille oppilaille olla niin kuin hyödyllistä. Kyllä, ja mä just ajattelin tätä, niin kuin puhutaan ylöspäin eriyttämisestä, että se on musta se, missä meillä on kaikkein suurimmat mahdollisuudet tämän kanssa. Joo. Ja jos ajatellaan niin kuin lasten osaamista, nyt on ollut pitkään jo haloo siitä, että miten lukutaito ja laskutaito ja kirjoitustaito kaikki laskee, ja se varmasti pitää paikkansa, ja se on tietysti niin väärä suuntaus, ne on musta just ne perusasiat, mitä meidän pitäisi niin kuin vaalia, että sen lisäksi voidaan tehdä montaa muuta asiaa, mutta niitä pitäisi koulussa olla riittävästi. Mutta lapsilla on myös paljon semmoista osaamista, mitä silloin kun itse on ollut niin kuin tonnikään, niin ei ollut kellään. Niinpä. Ja ne osaa esimerkiksi englannin kieli on semmoinen, että niin musta tuntuu, että oman luokalla nyt 6-luokkalaiset, niin ne puhuu kaikki niin kuin käytännössä semmoista niin kuin sujuvaa englantia. Joo. Mä sanoinkin heille, että te osaatte kaikki paremmin englantia kuin kukaan meistä osasi silloin, kun mä olin 6. luokalla. Juuri näin. Juuri näin. Ja silloin kun mä oon ollut koulussa, niin musta tuntuu, että ei ne kielenopettajatkaan ollut kauhean hyviä siinä englannissa, että siitä on niin paljon aikaa, että tavallaan se on kyllä mennyt tosi paljon eteenpäin. Mutta se on tosi surullinen ajatus, jos kaikki nämä tekoälyavusteiset opetukset sitten tapahtuu englanniksi. Koska nehän ei vielä osaa kauhean hyvin sitä suomea, ja ne on tavallaan myös meidän suomalaisten panostus on se, mitä siihen tarvittaisiin, jotta se sitten muuttuisi sujuvaksi myös suomeksi. Mutta yksi skenaariohan on se, että se ei ehdi koskaan oppia sujuvaksi puhumaan suomea, kun sitä vaan aletaan käyttää englanniksi. Joo. Eli että ne sisällöt ajaa edellä ja sitten se meidän suomen kieli siellä niin kuin kärsii. Et oppilas voi ajatella, että hän mieluummin käyttää sitä englanniksi kuin että ei käyttäisi. Ja silloin se suomenkielinen kehitystyö jää sitten tapahtumatta siellä. Joo, mä en ole tämmöistä kuullut enkä ajatellutkaan ennen, mutta varmasti ihan validi pointti. Ja varmaan erittäin tärkeä on se, että meidän pitäisi nyt alkaa sitten kouluttamaan sitä tekoälyä, mikä se nyt sitten ikinä onkaan se tekoäly, pitäisi alkaa kouluttamaan suomen kieliä. Sepä se, joo. Ylellähän oli semmoinen datankeruuprojekti, minne sai käydä lausumassa suomenkielisiä lauseita ja kertoilemassa tarinoita, ja niistä nyt sitten otetaan sitä materiaalia sille tekoälylle. Että sitähän siinä tarvitaan kansalaisaktivismia, ja koulut voisi olla todella hyvä paikka just tällaiseen, koska tarvitaan myös lasten kielinäytteitä, että siinä on paljon niin kuin juttuja mukana. Mutta hei, mä haluan näyttää sulle videon tuolta meidän tutkija-podcastin puolelta. Tämä on tämmöinen Salim, joka on siis kosmologi, avaruustutkija, mutta hän on myös erittäin kiinnostunut pedagogiikasta. Lisäksi hän on myöskin kuvataiteilija. Joo. Ja hän heittää tässä mun mielestä tosi hauskan kysymyksen, kun mä kysyn häneltä, että minkä takia avaruus kiinnostaa kaikkia lapsia, niin hänellä on tällainen yksi tämmöinen vastaus siihen on se, että Tuikit, tuikit tähtönen laulu on kaikille lapsille niin tuttu, että siitä lähdetään jo ensimmäistä kertaa niin kuin pienenä lapsena ihmettelemään tähtiä. Eli tässä on nyt vähän tällaista monialaista opetuksen tutkimusta. Joo. So my research is between astronomy and education. And I try to essentially use astronomy as a context for teaching all the other things that need to be taught rather than teaching astronomy. And so I tend to move between the science and the education. My background is in cosmology, visual arts, and education. So, wow. Yeah, so I never knew what I wanted to do in life. That sounds very good. Yeah, that was the first thing. Yeah, so I've worked as a cosmologist, as a designer, and as a physics teacher. Wow. And but I really like doing research and bringing all of these together, all of these fields, because that's what I am. Yeah. In the English context, one of the oldest nursery rhymes is "Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are." Exactly. Yeah. And that is a scientific question we are still asking. Yeah. And people are getting paid for it. Yes, and it's a good question. It's a good question. Exactly. Semmosta hauskaa koulussa tekemistä ja oppiaineiden yhdistämistä. En tiedä, onko mahdollista suomalaisessa koulussa. Yhdistää oppiaineita. Niin. No sitähän tehdään koko ajan ja sitä niin kuin nimetään uudestaan vaan, että mitenköhän nyt viimeksi on mahdettu puhua. Tämä on semmoinen vähän, mikä mä en edes jaksa pysyä kärryillä, kun Helsingissä nimitykset vaihtuu. Niin, puhutaan ilmiöoppimisesta ja
kaiken näköisistä. Mutta niin kauan kuin mä muistan, siis kun mä olin lapsi, niin silloinhan jo niin kuin koulussa niin kuin yhdisteltiin oppiaineita ja tehtiin tämmöistä poikkitieteellistä työtä ja projekteja ja tämmöisiä. Niin kyllähän sitä nyt niin, siis aina on tehty. Ja musta se on positiivinen suuntaus, jos me päästään niin kuin tämmöisestä tiukasta oppiainejakoisuudesta semmoiseen, että me tehdään poikkitieteellisyyttä. Joo. Jo alakoulusta alkaen. Joo. Että eihän maailma toimi niin kuin kuitenkaan tieteen alojen kanssa. Että kyllä, niin kuin meidän arki koostuu semmoisesta sekamelskasta, mistä täytyy ne kaikki ymmärtää. Ja totta kai pohja täytyy olla, että ymmärtää, että matematiikka on tuommoista ja historia on vähän toisen tyyppinen tiede ja näin. Mutta kyllä se semmoinen niin kuin ymmärrys, että nämä asiat liittyy kaikki toisiinsa ja niitä voi yhdistellä, niin se on myös, että pahin on musta semmoinen, niin kuin, että lapset sanoo koulussa, että meillä on matikan tunti alkamassa, ja sitten mä niin kuin sanoinkin, että nyt niin katsotaan tämmöinen ohjelma, mikä kertoo jostain, vaikka kun meillä on tulossa vaalit, niin sitten joku sanoo, että mutta kun meillä on matikkaa, niin jos hän tällä ajatuksella menee niin kuin eteenpäin niin kuin pitkälle elämässään, niin koska hän pystyy itse ajattelemaan yhtään mitään tai olemaan millään tavalla aloitteellinen missään tilanteessa. Ja, tai semmoinen, niin kuin, mulla oli nyt 2 vuotta 5. ja 6. luokka, ja mä muistan sen ensimmäisen päivän, kun me lähdettiin 5. luokan syksyllä heidän kanssa tai loppukesästä lähdettiin syömään ja yksi poika sanoi, että kun oltiin menossa ruokailuun, että ei me ole tehty jonojärjestystä, että missä järjestyksessä mennään syömään, että heillä oli ollut tiukka, 4. luokalla vielä tiukka järjestys ja siis hyvä, että oli ollut, koska he oli tarvinnut sitä, mutta muistan sen vaan, kun hän niin kuin sitä sanoi mulle, että hän haluaa tietää, että mikä hänen paikka on tässä jonossa. Mä sanoin, että kuule, että viikon päästä sä et enää kaipaa sitä, että sä totut siihen, että sä menet siihen jonoon siihen kohtaan, mihin sä ehdit ja menet rauhallisesti, sitten pestään kädet ja mennään syömään. Ja sitten mä kysyin häneltä viikon päästä, että kaipaako sä vielä jonojärjestystä. Hän sanoi, että ei hän enää tarvitse, että kyllä hän pystyy menemään sinne. Että musta niin kuin, kun me annetaan lasten niin kuin nähdä kaiken näköisiä uusia tilanteita ja yhdistellä asioita ja tottuu uuteen tapaan tehdä ja ymmärtää, niin kyllä he on hirveän valmiit kasvamaan. Ja ne on niitä itsenäistymisen askeleita, että siellä on se tukiverkosto ja 4. luokalla vielä jonojärjestys pitää niin kuin tavallaan turvallisena sen, että tietää mitä tapahtuu. Mutta siitä päästään sitten myöskin, osataan myös olla ilman. Kyllä. Joo, ihana esimerkki tämmöisestä niin kuin tukemisesta ja siitä, että miten opitaan askel askeleelta sitä vapautta. Ja harjoitella, koska siinä on myöskin se turva, mikä tulee siitä järjestyksestä ja siitä, että ope määrää. Niin, ja sitten ei tarvitse miettiä sitä omaa roolia ja omaa paikkaa, kun se on kerrottu, että se on tämä. Kyllä, joo. Mutta me ei haluta varmasti olla Pohjois-Korea. Musta kaiken maailman indekseissä Suomi on aina maailman vapain maa, niin meidän koulutuksen pitää olla semmoista, että se antaa lapsille valmiudet toimia siinä vapaassa maassa ja vapaassa maailmassa toivottavasti. Kyllä, ja meillä kyllä tietysti lapset ja nuoret on ihan super itsenäisiä, kun vertaa muihin maihin. Että muista, kun me asuttiin Ranskassa, niin siellä oli kiva nähdä, kun ne äidit talutti niitä lapsia sinne kouluun, ja sehän on koko alakoulun. Eli sitten kun siellä on se 13-vuotias aika isokokoinen murkkupoika jo menossa kouluun, niin äitien kädestä pidetään kiinni, ja näin se vaan menee, koska se kuuluu siihen systeemiin. Että ei Suomessa ehkä onnistuisi, veikkaisin, että meillä on sitten jo kotiavain taskussa ekaluokkalaisella, kun hän tulee sitten sieltä. Tai kaulas narussa. Tai kaulas, niin juuri kyllä, näin. Että aika itsenäisiä ollaan. Ollaan, joo. Mä olin kanssa Espanjassa tämmöisellä Erasmus-matkalla, muistan siinä koulu edes joka aamu, niin siinä oli tosi isot oppilaat, oli vanhempien kanssa vielä tulossa kouluun. Joo, se on sinne 6. asti. Ja onhan toi hienoa, että meillä on sellainen turvallinen yhteiskunta, että täällä voi päästää lapset 1-luokallakin jo menemään itse kouluun. Kyllä. Ei tarvitse olla koko ajan joku. Joo, ja täällä pääkaupunkiseudulla mennään ihan tavallisilla busseilla kouluun, että ei tarvita koulubusseja erikseen. Kyllä. Hei, mä haluan kiittää sua tämmöisellä kirjalla. Miten tutkia kohteliaisuutta? Tässä on suomalaisia ja ranskalaisia kohteliaisuuksia, ja kirjoittaja Johanna Isosävi pitää myöskin Ranskaa raakana podcastia, joka on aivan loistava. Tämä kirja on mulle sen takia tosi kiinnostava, että me ollaan tosiaan itse asuttu siellä Ranskassa ja siellä on törmätty siihen, että kun me yritetään olla kohteliaita, niin se vähän töksähtää siihen ranskalaiseen kulttuuriin. Ja kun he yrittää olla meille kohteliaita, niin se todellakin töksähtää sitten siihen meidän kulttuuriin, että vaatii pientä tämmöistä niin kuin säätöä ja opiskelua, että oikeasti osaa ilmaista sitä ihan tavallista ystävällisyyttä ja kohteliaisuutta toiselle, joka on eri kulttuurista. Vaikka ei ole tämän kauempaa kuin Ranskasta. Niin, joo. Tämä on mielenkiintoinen. Mun puoliso on tämmöinen
ranskan kielestä ja ranskan kulttuurista erittäin kiinnostunut. Ja hän on monta kertaa puhunut, hän on kanssa ollut aikoinaan au pairina Pariisissa ja kertonut niistä kaikista tavoista, mitä siellä on ollut ja näin. Ja jotenkin mä haluaisin uskoa, että semmoinen kohteliaisuus ja ystävällisyys on kuitenkin universaali asia, että sä pystyt aistimaan toisesta ihmisestään. Et jos se sitten menee semmoisten taakse, niin kuin, että meillä on tapana tällainen, ja jos et sä muista tuota noudattaa, niin sitten me ei hyväksytä sua, niin sitten ehkä saa olla hyväksymättä. Niin, joo. Mulle oli ehkä tiukinta hyväksyä siellä Ranskassa se, miten lähelle kaikki tuli. Et musta tuntuu, että vieras ihminen seisoo aivan tässä mun niin kuin nenä edessä ja kysyi mut jotain asiaa, ja mä menin koko ajan taaksepäin, että mikä tässä on se sopiva etäisyys seistä ja keskustella. Niin. Se oli ainakin semmoinen konkreettinen esimerkki. Just näin. Karut ja jurot suomalaiset. Niin justiinsa, joo, ja oma tila. Kyllä. Kyllä. Hei, kiitos kun tulit vieraaksi. Kiitos paljon.